kuitenkin puhuttu, että miten euron kriisi liittyy kuntiin. Uskallan veikata, että täältä tulee vastaus. Timo Soini, olkaa hyvä. Totta kai se liittyy, koska Suomessa on vain yhdenlaisia veroja, sellaisia veroja, jotka Suomen kansa maksaa. Ja tätä kautta tämä liittyy valtiontalouteen, kuntatalouteen, talous- ja rahapolitiikkaan. Ja se, mitä ministeri Urpilainen sanoi näistä vakuuksista, meillä on Total Return Swap-niminen johdannaissopimus, joka on se niin sanottu vakuus. Käytännössä Suomen vastuut ovat kymmeniä miljardeja. Kriisi ei ole helpottanut, se pahenee, sitä tulee pankkiunionia. Katsokaa nyt Eurooppaan. Ja miten se liittyy nyt tähän? No se liittyy tällä lailla, että tämä taloustilanne, katsokaa Metso irtisanomisia tulee. Se johtuu siitä, että Euroopan talous keskittyy koko ajan pankkiirien ja pörssipelureiden pelastamiseen, kun sen pitäisi keskittyä uuden työn ja investointien tukemiseen. Ja tähän annetaan nyt vastaus. Tämä on kuultu. EU-politiikasta eivätkä näistä talouskysymyksistä. Siis kuntiin valitut valtuutetut eivät päätä, eivätkä ratko näitä kysymyksiä. Siinä mielessä on väärin näitä ehdokkaita kohtaan nostaa sivusta joku teema, joka ei kuulu. Eli aidan seipästä Haglund ja sitten Arhinmäki. Se ei kuulu heidän päätöskautaan. Haglund, ole hyvä. Kansa tietää, mistä niin, Timohan voisi ensin sanoa sitä, että ihan helppo aina maavata sitä ongelmaa, mutta ollaan oltu yhdessä Euroopan parlamentissa, ollaan oltu yhdessä Espoon valtuustossakin ja mä en muista, että täälläkin ollaan yhdessä ja se on ihan mukavaa, mutta mä en muista, Timo, että sä olisit koskaan tarjonnut mitään aitoa ratkaisua tähän ongelmaan. Kyllä sä osaat maavata sitä ongelmaa tosi hyvin. Anna mun puhua nyt loppuun. Mutta oikeesti, sä pystyt heiluttaa sitä sormea, mutta sä et koskaan tuo niitä ratkaisuja. Ei parlamentin kamarissa oot koskaan tuonut mitään ratkaisua. Tässä ei ole tuonut mitään ratkaisua, eikä Espoon valtuustossa ensi kaudella tule mitään ratkaisua. Kysytään, mikä se ratkaisu on. Kysytään nyt, mikä on se ratkaisu. Tässä oli niin kova haaste nyt puheenjohtaja Soinille, että nyt kertokaa kaikille. Kyllä. Mikä teidän ratkaisunne on? Ei nyt ongelmia. Kerroin sen jo Wall Street Journalist 1,5 vuotta sitten ja sanottiin vapaus epäonnistua se, että se, joka ottaa riskit, maksaa tappiot. Se, joka ostaa osakkeita, se, joka ostaa johdannaisia, se, joka ostaa joukkovelkakirjoja, jos ne eivät tuota, niin artisti maksaa. Eli tilaaja maksaa. Nyt se on tehty niin, että veronmaksaja tulee maksamaan. Ettekö te näe, näillä mekanismeilla pistetään pääomapiirit vetää rahansa pois ja veronmaksajien rahat tilalle. Kyllä ihmiset tietää. Me olemme tämän Wall Street Journalista lukeneet 1,5 vuotta sitten, mutta nyt tähän saa laittaa pisteen kyllä pääministeri Katainen. Niin, Timo, me ollaan kaikki varmaan sun kanssa samaa mieltä noista asioista, mitä tuossa luettelit. Eli että jos sijoittaa johonkin, niin sitten markkinatalouteen kuuluu, että pitää olla mahdollisuus kärsiä tappiot. Mutta Timo on hyvä. Me ollaan samaa mieltä kuin mitä Kalle sanoi. Se eduskunnassa, me ollaan valmis sun kanssa keskustella ensinnäkin EUsta ihan milloin hyvänsä, vaikka tänään, mutta puhutaan nyt kuntavaaleista ja vaikka pitkään. Mutta me ollaan Kallen kanssa samaa mieltä. Se hyvin mielellään ja hyvin värikkäästi, joskus ihan viihdyttävästikin. Listaat 10 ongelmaa, mutta et koskaan yhtään ratkaisukeinoa. Ja jos minä ja Jutta lähdettäisiin noilla neuvoilla eurooppalaisiin kokouksiin, niin mitä siitä tulisi? No periaatelinjaukset on ihan ok, mutta sille ei kriisiä paranneta. Ja jos noita sun neuvoja aidosti seuraisi, niin meillä olisi entistä syvempi totaalilama. Palataan kunta-asioihin. Hyvät ystävät, mä huomaan, että ihan niin kuin eduskuntavaaleissa, niin tämä aihe kyllä, siis se saa veren suorastaan kiehumaan, mutta Paavo Arhinmäki,